Moikka Roni tässä näin, ja tää on tosiaan postivideo, vaikka ei ehkä siltä vaikuta. Joo, tänään tehdään niin, että mä lähden tonne mun vanhaan kotiin, missä on Miklu ja Bruno, ja siellä me kuvataan tän päivän postivideo. Sä jäät asu sinne. No. Oikein hyvää päivää katsoa, että Roni tässä näin with Miklu. Ja tervetuloa katsomaan postivideota numero 14. Ihan pieleen. Mulla onkaan itseasiassa mitään aju. Leikkaa 17. Tänään kävi hakemaan vähän postia ja näin iso paketti oli tullut sinne. Ja yleensä mä en saman tien avaa postia, kun se on tullut, mutta tää oli sen verran cool juttu, että mä olin vaan, että no... Laittakää cool postia, niin ne aloittaa heti. Mutta ei muuta kuin laittaa käyntiin. Sama aloittaa. Mä syyn heti aluksi. Oh, yeah. Suut makia. Ei, liian pitkä. Roni, oot tosi hyvä tubettaja. Oot hauska ja Miklukin. Terkkuisille. Puntti on tosi söpö, Bruno ei ole yhtä söpö, mutta onkin sekin söpö. Tässä on pari kysymystä. Ottiko Bruno puntin paikan, kun se tuli? Joo, nyt meillä on uusi kissa. Ootko pelannut sellaista peliä kuin Transformers? En mä tykkää Transformers-leffoista. Transformers? On ihan eri asia. Onko se hyvä peli? On se ihan ok. Oho, harvinaista. Mikä ihme toi on? Onko lihapiirakka hyvää? Kahel nakil. Onko Harry Potter hyvää? Kahel nakil. Terveisin Sandra. Oh, no kiitos Sandra, kun tuli vielä tämmönen, mä näyttelin niille jo. Aa, sä näytit jo niille. Joo, sä näytit jo niinku oma-aloitteisesti. Kato, no, kun se kasvaa. Ei mun tarvitse enää pyytää sulta lupaa. Wow. Moi Roni, oot yks mun lempitubettajista ja tykkään katso sun videoita. Pari kuukautta sit löysin jonkun videon ja kun olin nähnyt sen, ajattelin katsoa lisää terkuin Sara. Se oli pitkä lause. Opettelee pisteyttää. 15 senttiä. Easy money. Kumman sä haluut? Pitsota tää. Joo, mä tiedän. Charmander. Jepä Charmander. Mä sain Ponyta ja Miklu sai Charmander. Charmander on klassikko. Ai että, te tiedätte, mä tykkään näistä vanhoista pokekorteista. Nää on niin kivoja. Moi Roni ja Miklu. Täällä kirjoittaa 13-vuotias Ossi Espoosta. Olen katsonut Jomeiklein vuoden sun kanavaa. Ja ne on tosi kivoja. Etenkin se, missä puhut spiraalispullista ja mukana tulee 2 Pokemon-korttia ja 15 senttiä. Uhuu! Mä muuten laitan tähän tekstin, että kuinka paljon rahaa meidän mäkkärikeräyskupissa on tällä hetkellä. Damn! Moro, mitä menee? Saanko kysyä pari kysymystä? No annahan mennä kuule. Minkä ikäinen oot? Osaatko lukea? No eikä se olisi tullut selville. 15 postivideota sitten. Ronilta mahtava. Joku piirustus varmaan liittyy johonkin Minecraft-jaksoon, jota mä en tiedä. Tää on ihan niinku legendary juttu. Minecraft Suomen jakso 50, kun mä menin Ender Dragonia vastaan taistelemaan. Ja toi, nykyään mä oon poistanut sen videon, koska siinä oli mun facecam. Puhdas itsetunto! Sit mun mielestä on vielä hienompi. Tässä on joku juttu, ja sit siinä on Roni ja minä. Toi on slime. Niin. Ja sit sä et se on slime. Siinä lukee lima. Lima. Siis jos jotain kamalaa haluaa lukea, niin kannattaa lukea Minecraft aloittelijan opas. Käännät tätä suomeksi. Ja mä syöt. niin kaudista tekstiä. Varo limoja. Ne voivat limata sinut aivan totaalisesti. Ei, ja sitten lukea. Sinä tuhoudut. Ja bracelets for each, fam. Nyt on fancy paper 2K16. Eli omenoita kaikkea. Lentäviä omenoita. Kuinka monta lentävää omenapaperia? Are those real? Älä vaan anna sinistä kirjekuorta Mikun käsiin. Voitko aloittaa pelaamaan Minecraft vanillaa? Mä en itse tykkää vaniljasta hirveästi. Missä se on se sininen? Mä oon itse suklaatyyppein. Mikä on hyvä tietokone aloittaa pelaamaan ja tekemään editoivia videoita? Mä itse kasasin mun tietokoneen sanomalla mun serkulle, että tässä sulla on rahaa. Tee mulle tietokone, että mä en tiedä tietokoneesta yhtään mitään muuta kuin, että mistä sen saa päälle ja mistä sen saa kiinni. Terveisin Enna! Väität mulle koko ajan, että sä tiedät kaiken. P.S. Tää on jo toinen kirja, minkä lähetän. No totta kai mä tiedän enemmän kuin sinä kuitenkin. Itse oikein, mä voisin heittää hyvin comebackkeja, mutta mä en keksi mitään. No niin, koska sä et tiedä mitään. Lue se toi, tuossa on liian hyvä. Tää on se sininen kirjekuori, mitä sä et saa valata. Tää on kumminkin jotain Tappakaa Miklu. Fan club. Tee se! Tappakaa Miklu. Fan club. Herra jeesti. Pitäisikö tätä niinku pystyy lukemaan? Roni ja täällä kirjoittelee Miklu, Roni the Gamer, vitsi. Tykkäänkö lukea akkureita? Akkureita en.
En jaksa tehdä kummosempaa kirjoittaa, mutta ootte parhaita. Kirjoitan tätä viestiä teille 7:15 aamulla vai illalla. Ehkä me ei saada koskaan tietää, mikä on Miklun oikea nimi. Täällä oli joku ranneke sulle, joka on vähän hienompi kuin toi, minkä mä sain. Ja sitten täällä oli jotain, mitä saa omeriakkeja, jota sä voit heittää mua päin. Veri salaista oli kyllä. Ja no ei kyllä näytä siltä, että toi ei sattuisi hirveästi. One way to find out. Sattui. Ah! Sattui ihan sairaan. Ai niin, mä en ole Dudesoneista. Kerit, koska ne feikkaa kaikki niitä. Tein voi feikkaa. Pitsit! Mä vähän kallistin tuota yhtä kirjettä, niin siellä oli tällainen hirveellä ja salmiakkeja. Ronille ja Miklulle. Hei, tässä kirjoittaa 11-vuotias poika. Oon kattonut sun videoita vuoden. PS, oot paras. PS. Jos on kirjoittaa 2 PS, niin sit se on PPS. PS, mun nimi on Leevi. Olipa ylpeä PS. Se toimi vaikka terveisin Leevi. Mä opetan teitä tässä äitinkielessä aina välillä, että... No, kato. Joku on piirtänyt sut. En usko, että se on minä. Moro, poro. Mikä on sun lempiväri? Entä lempieläin? Lol XD. Mukana on piirustustusina ja harrastus, valokuvaus, takokykyajasin, koskoulumiksaus ja piirtoa. On Miklu sillä? Jos on, sano hänelle terkkuja. Terkkuja. Terveisin Inka. Haluanko mitä muuta Inkaa laittanut? She's fabulous. Mä otan tän. Ui, umpe, täällä on pokekortteja. Pokekortti hype! Pokekortti hype! Siika! Magnemite löytyy! Magnemite! Ja pinsiriä löytyy! Me saatiin 1 sentti. Mä sain virras, kun mä maksoin joku 5.99 maksava, niin toi kympillä, niin mä sain jotain... 3,99 €. Eiku. Joo, ihan hyvin se meni, jatketaan vaan. Moi Roni, olet, eiku siis Poni. Olet ensimmäinen, jolla kirjoitan, sun koiran nimi on Söpö. Onko Miklu LV? Se LV-insinööri. LV on luokanvalvoja. Niin. On. Vai 16? Jompi kumpi. Sun paita on hieno. Onko Miklun mielestä? Onhan se hieno. Ah, oikeesti aika hieno. Lempi koirarotu. Oh, paperiassa ei ole kummallakaan puolella mitään. Kiitos. Voi että kiitos. Ei sun olisi tarvinnut. Ah, mä inhoan sitä, kun jotkut näyttää niinku liikaa. Ronille, PS, myös Miklulle. Me näytätte aika paljon tätä PS. Miklu tyttönä kuva. Pretty accurate. Hatu Juno. Me löydettiin 2 autoa. Löysin sun kanavan, kun katoin random minivideoita. Tilasin sun kanavan, kun olin kattonut muutaman videon. Kysymykset. Mikä on sulle mielestä paras sun tekemä video? Paras mun tekemä video? Saimme. No? Minecraft ja Chicken kanssa 2. Okei, mä en jatka enää. Kumpi mieluummin, hevonen vai vuohi? Varmaan vuohi. 5 senttiä. Ja sinitarraa sen verran, että se on enemmän kuin 5 senttiä arvosta. Mitä teet vapaa-ajalla? Mikä on vapaa-aika? Ja kirjoitetaanko se erikseen niin kuin tässä paperissa? Mä en tiedä. Mä sain eikä kokeista 4,5. Mä katon jo. Täällä kirjoittelee 13-vuotias tyttö Loimaalta. Oot mun lempi YouTubea ja koko maailmassa ja Miklu on sepein poika. Lähetin mukaan jotain turhaa, mutta tässä muuta kuin kysymys. Ootko käynyt Loimaalla? Mun on pakko sanoa, että ne on jatkavaa toi kysymys. Ootko käynyt Loimaalla ja tiedätkö missä se on? Ara mitä? Kun ei ollut olemassa mitään. Niin Jumala ensin loi maan, ja sit se loi maan. Pieni. Hyvä, loi maan. Ei ku, niin. Pitsi, tää ei mene koskaan oikein. Kokeillaan uudestaan. Kattaa täältä. Joo. Aina mitä Jumala teki silloin, kun ei ollut vielä mitään. No. Eka se loi maan, ja sit se loi maan. One take wonder. Jumala one take wonder. Loi. Jos sä nyt 10 000 euroa, mitä ostaisit? En mitään. Oletko tavannut ketään kuuluisaa tunnettua henkilöä? Annetko ton peiliin? Mulla on rahaa! Mulla on oma muija! Mulla on niin paljon enemmän kuin kellään teistä! onko Ronis paras veli? No ihan ok. MP Miklu. MP3 soitin oli se, mitä me soitettiin silloin. Toivosin vasta. Terveisin Venla. Siinä luki terveisin Venla. Kiitos Venla.
Mikluvlog HD. Miksi sun kanavan nimi ei ole Mikluvlog HD? Ja se oli varattu. Niin joo. Noin hyvät nimet vaan viedään käsistä. Ja molemmilla puolella oli vielä alaviivat. Kissa! Koira! Sä oot kyllä paljon parempi piirtää kuin minä. Kiitos. We have a bigger box here. Oi herran vielä. Ja boss, this is very good. Finally you are here. Aika syödä teidän korvat. Toisin mä olin silleen, hei vitsi me halutaan Bruno tänne, mutta mä sanon virhe. Mä sanon ei. Ja täältä löytyy uusi tuote. Gum stick. Brain Blasters Gum Stick. Anna se Brunolle, niin se varmaan rauhoittuu. Eikä saa mitään sokeriyliannostusta. Mä en ole, jonka mielestä ei ole edes niin huono idea. Bruno! Mä mennä, se on niin kiva, että sä oot täällä. Oh, this looks delicious. Terve, olen Mikko Oulusta. Olet lempitubettani ja myös olet isoveleni lempitubettaja. Minulla on yksi kysymys, ja se on tämä. Oletko pelannut ikinä lentopalloa? En oo pelannut missään jengissä. Toisaalta olen pelannut aina jossain koulussa. Ja aina ollut maailman paras siinä. Ja vaatimattomin. Vielä toinen kysymys. Mikä on sotilasarvosi? Minä olen kartin jääkäri. Mitä meillä on jättipaketti? Se on näin iso! Jeps. Eriste mani! Ammasarja! Olen onnellinen. Tytti ja Milja on piirtänyt meille tämmösen, tai mulla oikeastaan. Tää nyt liity suhun millään tavalla. Tässä lukee 1-6-vuotiaille. No mä menen sit pesee 1-6-vuotiaat ja hampaat. On silleen. Voimme pestä sun hampaat. Voimme pestä sun lapsen hampaat. Mutta tää menee hukkaan. Muumi mamman voimajuoma. Kuinka paljon alkoholia tässä on? Ainesosat. Pirtua. Joo, ei muuta. Pirtua. Rodit ensimmäinen tubettaja, kenelle me lähetetään postia. Ja ai niin, täällä kirjoittelee kaksi tyttöä Riihimäältä. Kuinka vanha Bruno on 1,5 vuotta? Laitoitko ton piirustuksen seinälle? Voin mä laittaa sen sun seinälle. Et voi laittaa mun seinälle yhtään mitään. Onko teillä muita eläimiä kuin Bruno ja Puntti? Ei. Haluaisitko oman tasapainon? Eikö on? Hevonen. Mä haluan oman tasapainoskootterin. Terveisin Milja ja Tytti. Se oli siinä. Kiitos kirjeestä ja kaikesta hauskasta, mitä täällä sisällä löytyy. Pitääkö vähän testailla hampaita? Pitääkö vähän testailla hampaita? Ai me hauki. Niin, iso halli. Iso halli, olet lempihaumo. Mene vaikka sinne. Tää on ihan mukava paikka. No niin, mutta tää postivideo oli tässä näin. Mun nimi on Roni Baki ja tässä mun vieressä istuu Miklu YT. Eli jos haluat käydä katsomaan Miklun videoita, niin mene ihmeessä katsomaan. Ja jos haluat käydä ja katsoa Ronin videoita, niin käy katsomassa nekin. Mutta me nähdään seuraavassa videossa. Oli kiva taas tulla tänne vähän moikkaamaan Brunoa ja Mikeä. Etenkin Brunoa. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on moro.